oikein kova, pikkusumppu jatkuu, lyhyt oikein loiva 4, oikein helppo yli, ja nyppy 9. Pikkunyppy 5, vasen eri, älä paha sumppu, jatkuu 3, huomio, vasen eri, 4, go, 5, oikein miinus, älä, 3, vasen plus aukee, 3 suoraksi. Joo, me kerran niin. Kortsam haire tjuve smal kort fire vänstra. Ekkran sitta fire haire tjuve. Kort en vänstre minus tjuve kort en vänstre minus. 40. Kran till. Två haire minus. Det knatt en vänstre minus. Pitkä oikee eri yli, yli kirraa MX-umppu reikä. Jatkuu huomio, lyhyt oikee eri, jarru neljä vasen nopee tiukka. Heti oikee K, 6. Pikkunyppy vasen laita, pitkä oikee K, 3. Huomio, lyhyt vasen loiva yli, älä, 6 alas oikeelle.